sadepäivän kunniaksi täältä Kumpulan tilalta tämmönen syystervehdys. Lähettäis tutustumaan, kun minä olen luvannut näitä rakennuksia, mitä on tällä niin sanotusti uudella tilakeskuksella olemassa, niin esitellä. Ja pitää kai se lupaus kokeilla pitää. Lähettäis tutustumaan tähän vanhaan pienviljelijäkoulun viljankuivaamoon, jossa toki sisusta on koneiston osalta vähän uudempaa vuosi kertaa, mitä silloin aikana. Joo. Eli tästä ovilta tosiaan varmaan on lukiossa, kuuntelijoissa ja katsojissa porukkaa, jotka ei ole viljankuivaamoa nähnyt eikä toimintaperiaatteet. Kerrotaan se tässä samalla. Eli nämä isot ovet on se, mistä se märkä tavara tuolta pellolta tuuaan tänne kuivurille. Ja tosiaan tohon kaha on nimeltään tämä tässä. Tänne se kipataan, nyt ei näy, mutta se on semmonen suppilo, mihin noin puolikas pieni traktorin kippikärillinen mahtuu kerrallaan. Ja olisiko jotain 6 mottia, 6 kuutio. Ja sinne tosiaan se kaadetaan ja sitten itse kuivuria käytetään. Täällä on ohjauskeskus. Mitäs täältä nyt löytyy? No pääkytkin. Sitten elevaattorin kuormitusvirta, öljypoltin häiriö, merkkivalo ja jäähdytys. Kakkossuutin kun pelaa, kuivaus on päällä. Tuosta kytketään pohjaimuri, eli pölynpoistaja, esipuhdistaja, myöskin pölynpoistaja ja rikkaruohojen poistaja. Siis rikkasiemenet poistaa pienemmät ja kevyet jyvät ynnä muut. Syöttölaite, elevaattori ja puhallin. Tuolla on toinen esipuhdistaja, mutta se ei ole käytössä. Ja tosiaan kuivaus pannaan päälle pois ja täällä on jäähdytyskello aikaa ja tuossa on sitten automatiikkaa, mikä huolehtii, että säädetään tietty poistumisilman lämpötila, niin se naksattaa sitten ton jäähdytyksen päälle. Joo. Tässä on tosiaan tämä itse kuivurikoneisto, se on 2008 vuosimallin Arska. Ja ennen kuin mennään yläkertaan, niin käydäänpä tuolla alakerrassa. Tuosta nähdään toi elevaattori. Noin. Katsotaan miten pitkä video tästä tulee, mutta olisi vähän valoja päälle. Tosiaan täällä on alakerta. Ja täällä on sitten nämä siilojen pohjat, eli minne se valmis tavara laitetaan. Ja sitten noista lunkuista saadaan laskettua pois. Pannuhuone on tuolla. Sieltä tulee riippuu vähän minkä asteesta se tuo märkyveltään tuo tavara, mutta sanotaan 60-85 asteesta ilmaa, mikä öljyllä lämmitetään tässä tapauksessa vielä toistaiseksi. Ja täällä on tosiaan tämä kuivurialapohja. Ja täällä on syöttökuletin tai syöttölaite. Ja tosiaan täällä kun ideana on se, että tämä vilja liikkuu koko ajan kuivausprosessin aikana tässä kuivurissa, eli se syöttölaite pikkuhiljaa sitä syöttää alaspäin. Tuossa siellä on semmoiset telaat, mitkä sitä kaappii alaspäin. Ne menee tuosta tuohon suppilloon ja elevaattorille. Ja elevaattori nostaa sen koko massan tuonne ylös, josta se sitten levittää sen tuonne kennojen päälle ja sieltä se taas valluu. Ja koko massa kiertää noin tunnin aikana sen. Eli 20 kuutioa menee niin kuin tunnin aikana kerran ympäri tämän. Ja tässä on tämä pölynpoistaja tämä. Eli kun täällä on pölyä ja kaikkea, niin tämä pohjaimuriste poistaa sen ja jonkun verran kosteuttakin lähtee siinä. Ja tosiaan tuolta tulee tuo ilma. Ja siellä on semmoset solaat, verkkosolaat. Ja se painaa väkisin sen viljamassan läpi vappaalle puolelle, tänne poistopuolelle. Eli se ilma tulee tuolta ja menee läpi sen viljamassa ja tonne ja tuolta ylös ja poistoon. Ja siinä välissä kerää itselleen se lämmin ilma, niin sen viljasta sen kosteuden. Oho, siinä meinasi kameraan tulla se maailman kuvatuin kohde. Joo. Ja tällä elevaattorilla hoidetaan tää
tuolta puolen se kierto ja tältä puolen sitten tästä se tavaran nosto tuonne kuivuriin. Vielä pitää selvintää. Eli tosiaan tuossa on vielä sitten noita vipustaakkeleita, eli siellä on yllään semmoiset jakajat, niin näitä ylös alas nyhtämällä, niin se tavara joko saadaan tänne kuivuriin menemään tai sitten tuonne siiloihin menemään tällä elevaattorilla. Ja elevaattori on sitten tämän näköinen kuppielevaattori, eli se pyörii sähkömoottorilla. Ja tuo kuppi rouhassa on aina tuolta allalta sitä tavaraa mukaan ja kuljettaa ylös ylhäällä se jakaja sitten. Jakkaa minne tarvittaa. Se pyörii käytännössä koko ajan, kun kuivuri on päällä. Siellä on meillä siilokarttaa, ensiapulaukku ynnä muuta. Lähettäisiin tuonne yläkertaan. Eli tässä on 3 lämmintä yksikköä tuossa ja tuolla. Eli nämä on lämpimiä. Loput on sitten niin sanottuja varastokennoja. Joo, tässä päättyy niin kun lämpimät kennot ja alkaa varastokennot. Niillä on vähän eri nimiä, että mitä kukaan käyttää. Vielä päästään ylemmän. No niin, nyt tullaan tänne yläkertaan ja pannaan valot vielä päälle. No ei vielä tarvii. Joo, nyt ollaan kuivuri yläkerrassa. Eli kun alla nähtiin ne siilon pohjat, niin tässä on sitten ne siilojen yläosat, mistä ne sitten näillä putkilla niin siirretään noihin siiloihin ja putkea aina sitten siirretään tarvittaessa. Täällä meillä on kanssa paineilmalinjasta, että saadaan piettyä tää puhtaana ja tuossa on tosiaan se esipuhdistin. Ja tuolta keskimmäisestä torvesta tuosta se vilja sitten tulee tuohon kuivuriin esipuhista ja ottaa sitten siitä jo enimmät roskat poikkeen. Ja täällä on semmonen, jos se nyt näkyy, mutta ei semmohan näkyy. Käydään tuosta lamppu pitäisi olla täällä. Noin. Nyt nähdään se levittäjä. Joo, se on tommonen. Ja toi levittää sitten koko tämän höskän ympäri. Näkyisikö tuosta kameran linssiin? Tuolla on nyt niitä solia, mitkä jakkaa vähän sitä viljaa ja sitten niitä kautta sitten se ilma männöö sen viljamassan läpi solasta sollaan ja toisesta sitten niin sanotusti tyhjään pois. Eli kun se on mennyt sen massan läpi, niin sittenpä se on siinä. Vie nyt sen kosteuden, minkä on pystynyt viemään. Tuossa on se poistotorvi, eli tuosta menee se kostea ilma sitten veksi. Joo. Tämmönen. Tuolla on sitten kylmäilmakennot. Katsotaanpas. Niin, tuo luukku vielä jäi. Minä en osaa ainakaan lyhkäisiä videoita tehdä. Toivottavasti on mielenkiinto vielä tänne asti riittänyt, kun me arvelin, että jos 5 minuutin video, mutta nyt on kohta jo 10 mennyt. Tää on tosiaan minusta tää on niinku arkkitehtuurisestikin tää vanha rakennus hienon näköinen ja on tää kallis ollut aikanaan kun on tämmöstä tehty. No näkyisikö se? Ei se näy tuosta. Ainut nää tehtiin tähän nää käytävät ja tämmöiset kulkusillat tähän, kun tää oli avonainen. Ei ollut mitään, niin nyt. Eli joo. Täällä on tosiaan
tämmöiset 21 kuutioa per puoli, niin kylmäilmakuivuri tuolla on tuolla seinässä, iso moottori. Ja sitä ei ole minun aikana eikä edellisen omistajan aikana käytetty, mutta nyt on tarkoitus kyllä, jos tarve on vaan, niin käyttää. Meillä ei ole siis puitu vielä yhtään. Ensi viikolla aloitetta. Tänne tein tällä viikolla niin nuo rappuset, että tuolta pääsee pois. Ja molemmin puolin ja sitten tommosen, voihan sen näyttää. En tiedä toimiiko se, mutta tuolla siis allana on semmoista puujuoksut tuolle tavaralla, niin sinne ei saa semmoista varsinaista sulkuläppää. Niin tässä on niin tarkoitus, että nykästä narulla tuolta, niin saadaan tavara lähtemään, kun tuo vanerilevy liikkuu tuosta. Niin tuolla on tommonen rosteri rulla, niin katsotaan nyt toimiiko nää sitten Viljamassan paineen alla. Se on nähdä. Joo. Näkyisikö tiellä? Tuolla näkyy sitten elevaattorin moottoria ja hihnapyörää ja muuta, että tuolla on vielä niinku yläkerta. Pikkusen on tuo aurinko sille, ettei näy mulla kaurapelto on tuossa. Tämmönen on tää vanha tosiaan Ilomantsin pienviljelijäkoulu entinen viljan kuivaamo ja taitaa ollakin näitä tämmösiä siilomallin kuivaamoista, niin ainut tämmönen, nyt taisi tulla semmonen niin sanottu, mikä se nyt onkaan se semmonen stand-alone malli tai semmonen vaunukuivuri, mutta vaunukuivaamo, miksi sitä sanottaa, mutta tää on niinku tämmönen ihan oma rakennus. Kyllä tuostakin niin pitkä matka on puota, jos tiellä joku pettää. Joo. Mutta näihin kuivuritunnelmiin, jos on mietteitä, kysymyksiä, niin minä voin vaikka lisää juttuja tehdä ja kokeilen päivittää näitä videoita, mutta tosiaan nyt on kuivaamo saatu niinku pikkuhiljaa. No se pannuhuone meillä on vielä käymättä, mutta se on öljypoltin ja puhallin, ei sen kummasempi. Mutta tässäpä tämä pääpiirte. Jos tullaan kysymyksiä, niin kysykää toki ja pistäkää kanava tilaukseen. Ilomantsilaista maanviljelystä täällä kanavalla kokeilla esitellä ja yleensä suomalaista maanviljelyä ja tämmöistä on tämä tietyllä tavalla historiaa. Tämäkin pienviljelijäkoulu, sitä ei enää ole ja semmonenpa se. Ei mitään, ei kun syksyn jatkoja kaikille, minä tieltä puottavun alas ja ruppeen vielä touhuumaan viimeisiä huoltotöitä. Palaillaan, morjes!